Morjesta. Noin vuoden tauon jälkeen ollaan taas tän HGT-kunton parissa. No joo, eli tuossa viime alkukesästä mähän tästä laitoin sen pienen ajopätkän remmi ahdettuna. No, eiköhän se EcoMaster sitten pimaha tästä. Ja tämä nyt jäi sen takia vähän vaiheeseen tämä projekti silloin, koska mä en sitä uutta EcoMasteria saanut enää hommattua. Eli tästä kipinä häipyi kokonaan. Ja sitä en saanut takaisin enää sillä EcoMasterilla ollenkaan. Eli mä käynnistin tän, sammutin, sitten ei enää mitään. Vähän pätkytti vaan välillä. Eli en tiedä mitä siihen kävi, että mä pikkasen kerkisin sitä säätelemään, mutta en saanut kunnolla säätöihin vielä ennen kuin se EcoMasteri hajosi. Et semmoista. Näet tuli tosiaan nämä JR19 vanteet, Japan Racingit. Ja no, tämän videon aiheena on tää jousitus tästä, tai tää alustasarja. Täällä on tämä TA Technicsin huippulaatu säädettävä alustasarja. Mutta tässä oli sellainen ongelma, että tää ei vaan toiminut mun käyttöön. Elikkä tää oli ensinnäkin liian löysä, tää etupää täällä. Elikkä tämä tahto pohjata tosi herkästi. Vaikka tää on näin ylös säädetty. Elikkä tämä on melkein niin vähän kuin pystyy olla tämä. Tässä vähän valoa. Niin. Täällä ei edes paljon kierrettä ole tuolla yläpuolella. Elikkä mä tein tähän nyt semmosen ratkaisun, että mä vaihoin tänne. Täältä siis oli Evo 1010. Nämä jouset. Sitten mä vaihon tänne tilalle Evo 1020. Eli tässä näkyy tää pituusero näillä. Katsotaanpas. No niin, tässä nyt nähdään vähän tätä jousten pituuseroa. Eli tää on 3 senttiä pisempi tää Evo 1020 verrattuna Evo 1010. Eli nyt mä pääsin eroon näistä apujousista. Mä veikkaan, että nuitten takia tää tuntui se etupää niin kauhean löysältä. Ja sen takia se niinku pohjaskin sen takia sitten tuo etupää, jos tuli isompi monttu. Mutta näiden kanssa ei sitä ongelmaa enää ole ollenkaan, että nämä on niinku huomattavasti paremmat. Ja tästä nyt näkeekin, tässä on huomattavasti enemmän joustovaraakin nyt. Kun vertaa, kun näähän oli kumminkin aika lytyys tuolla autossa. Ja sitten vielä täällä oli nuo apujouset. Ja nyt toimii paljon paremmin. Ja kun tässä autossa, siis mä veikkaan, että tämä alustasarja on suunniteltu sille pikkumoottorille. Mutta tässä on se 1.8 tässä. Niin sehän painaa huomattavasti enemmän kuin 1.2. Niin mä veikkaan, että sen takia siellä on laittu väärä jouskin tänne näin. Eli tää Evo 1010, vaikka pitäisi olla Evo 1020. Et semmoista. Mä tuon kyllä auto mukavasti siihen ajettavuuteen. On huomattavasti sporttisempi nyt. Ja tässä on muuten jaonmuutospacerit, jos joku tahtoo, niin saa 4x100 vanteet. Vaikka tämmöiseen Punto 4x98. 60 milliä, niin näistä voi heittää tarjousta, jos jotain kiinnostaa. Mä oon itse teettänyt nämä, että samanlaisia ei saa mistään. Mutta juu, jatketaan tätä hommaa. Eli mä vaihoin tänne nämä jouset. Mutta nyt mun pitää säätää kulmat kohilleen. Aurauskulma pitää säätää. Ja sitten kamperi. Koska tässä muuttui korkeus niin jonkun verran, kun mä laitoin nuo jouset tuonne. Niin se vaikuttaa sitten niihin kulmiin ja kaikkeen muuhunkin. Elikkä katsotaan kamperia nyt ekana. Elikkä tässä on kamperin säätö on tuolla. Elikkä mä pystyn täältä niinku säätää sen näin vaan. Sen kamperin tästä. Mulla on tämä tämmönen
No mä nyt näytän miten tää toimii. Elikkä tää on tosta. Elikkä tän pitää saada vaaka suoraan näin. Elikkä ton kuplan mukaan. Ja täältä nähdään kamperi. Elikkä meillä on tällä hetkellä positiivista kamperia aika paljonkin. Elikkä mä käännän täältä. Me halutaan saada pikkasen negatiivista kamperia. Oho, meni vähän liikaa. Mä ite tykkään tommosta, tai säätää johonkin puoleen tai johonkin semmoseen ton kamperi. Tää on tosi tarkkaa tää säätö. No niin, eli nyt on niinku suurin piirtein puolessa. Mä ite tykkään käyttää jotain tämmöstä. Noin puolikas asteen negatiivista kamperia. Toki tää on taas kääntynyt tämä meidän värkki tästä näin, niin se voi vähän vaikuttaa lopputulokseen. Noin, nyt se on aika lailla kohdillaan. Eikä tämä on tosi näppärä tämmönen. Tätä saa vaikka Piltemasta ja esimerkiksi AliExpressistä. Mä voin pistää linkin, tää on huomattavasti halvempi ulkomailla. Ja tää on ihan älyttömän kätevä tämä värkki. Voin kyllä suositella näihin kulman tai kamperin säätöön tätä näin. Niin toimii erittäinkin hyvin. Elikkä pikkasen kamperia, negatiivista kamperia. Ja sitten mä tykkään laittaa pikkasen aurausta. Mä voin näyttää kohta kun mä sitä hommaa tästä teen. Tämä värkki on tosi näppärä kyllä. On toisen puolen säädin jo suurin piirtein. Eikä tämä pitää ottaa suurin piirtein tänne keskilinjalle. Sitten säätään täältä tuo suoraan ja tässä näkyy mitä se näyttää nyt. Eli siellä on pikkasen negatiivista kamperia. Ja tämä tosiaan tuosta sääri. Tässä vaan pitää ottaa huomioon se, kun on vanne poissa, niin tänne jarrulävyn pitää pulta kiinni tänne. Et se pystyy muuten elää pikkasen ja tää säätö menee sitten pieleen. Eli sen kannattaa pistää pultit vaikka tohon noin, niin ei tää pysty heilumaan tässä sitten. Ja tosiaan kun tässä on tää alusta säädetty kohtuu ylös, eli tää on aika korkea tää auto, niin tuo kamperi, se ei muutu ollenkaan, vaikka mä lasken tää auto. Se on jännä homma. Elikkä kun mulla olisi punainen punto, mulla oli siinä melkein sama alustasarja kuin tässä. Se oli, minkäs merkkinen se oli? Se oli keltainen, mutta niin se oli se FK Automotive. FK-alustasarja, niin sillä kun mä säädin, niin siihen tuli kamperiin aste lisää. Negatiivista kamperia, kun mä laskin auto. Mutta tässä pysyy samana. Mutta mulla oli se alimmillaan niin 2,5 sentin maavaralla oli auto sen kanssa. Ja tällä on kumminkin nyt se 8 senttiä maavaraa, niin on se nyt ihan eri asia kumminkin. Sitten loppujen lopuksi. Mutta joo, mä kiristän tuolta nuo ja sitten pitää ne kulmat säätää vielä sen jälkeen, niin pääsee taas ajelemaan. Niin mä sen unohdin sanoa, että tähän pitää tietty kalibroija vielä tämän vehkeen. Eli se hoituu, että laitetaan vaan johonkin 100 varmasti suoraan pintaan se kiinni. Ja täältä vaan suoraan tämä. Vaaka suoraan. Noin. Sitten me täällä on tämmönen ruuvi, mitä ruuvataan. Ja sillä säätää tuo tonne 0. Noin. Nyt se on käyttövalmis. No niin, sitten pyöränkulmien säätöä. Elikkä ekana ratti pitää ottaa suoraan. Se on vähän niinku elintärkeä homma tässä. Sitten mä pistin tohon tommosen linjalanga parin tiilen väliin vaan tuohon noin suoraan.
Ja se on hyvä olla mahdollisimman lähellä renkaa keskipistettä. Tää on nyt vähän alapuolella, mutta se nyt ei ole ihan niin tarkkaa kummiskaan. Ja sitten tässä pitää ottaa huomioon sitten, jos on tuo raideväli on eri ees ja takana, niin se pitää ottaa huomioon tässä vaiheessa sitten, kun tätä lankaa tähän asettelee. Elikkä tässä muntossa on ihan tosi pieni ero. Täällä ees takana niin sillä ei oikeastaan mitään merkitystä. Otan sitten vaan lopuksi huomioon. Ja tässä on nyt 7,5 senttiä tuolta. Ja siellä on 7,5 senttiä. Eikä nyt meidän lanka on tässä suorassa. Ei se nyt oikeesti ihan suorassa, siinä on ihan niinku se 2 vai 3 millin heitto, mutta sillä ei ole tässä niinku mitään väliä. Kun se on noin pitkällä matkalla se heitto. Niin. Mutta sen lopuksi sitten huomioon vasta. Elikkä nyt voidaan mitata täältä. Nythän me nähdään täältä, että mitä täällä on tapahtunut. Elikkä tätä nyt ei pysty helposti säätämäänkään. Elikkä täällä on 1,5 senttiä. Täällä on noin 1,7. Elikkä täällä takana on pikkasen aurausta. Mutta se on normaalia, kun on madallettu auto, että alkaa auraamaan takana. Täällä eessä pitäisi olla haritusta pikkasen. Tai niin mä itse ainakin tykkään laittaa pikkasen kamperia ja pikkasen haritusta. Näin niinku etuvetoa. Mutta mitäs meillä täällä on? 1,7. 1,7, no se on oikeastaan aika lailla. Tämä on aika lailla suoras tämä, että en tiedä jaksaanko mä tehdä tälle mitään. Mutta tämä on aika lailla hyvä tämä puoli näköjään. No sehän näkee, kun katsoo täältä takaa, niin näkee, että onko se mitenkä hyvä. Itse asiassa se näyttää kyllä aika suorassa olevan, kun tästä katsoo. Mutta tämä toinen puoli, tämä ei ole. Mä heti huomaan se, että tuo toinen puoli harittaa jonkun verran. Tämä nyt sen ainakin tosta joudun korjaamaan. Mutta joo, mä otan tämän puolen nyt tähän, että mä en tee täällä nyt vielä tässä vaiheessa mitään muutosta. No niin, nyt tämä olisi täällä valmiina tää puoli. Eli jos tää oikein hyvin haluaisi tehdä, niin kannattaisi pistää molemmille puolille nuo langat. Ja sitten mitattua väli, tuosta lankojen väli täältä, että sen saa sitten varmasti tavallaan oikein säättyä nämä just oikeaan kohtaan nämä langat sitten, mutta mä oon tehnyt tän niin monta kertaa, ettei mun tarvitse tehdä sitä enää. Mä saan näin tehtyä ihan tarpeeksi hyvin, kunhan tuo ratti tuolla ei vaan käänny yhtään. Tää onnistuu näinkin aivan moitteetta. Eikä täällä on kans joku 2 milliä varmaan takana taas. On aurausta. Mutta tämä harittaa tänne aika pahasti. Elikkä katsotaanpas. Täällä on joku 1,7. Ja tässä joku 1,3. Eikä tässä olisi 5 milliä suurin piirtein tällä puolella. Sitten haritusta, eli tämän meidän pitää kääntää tosta vähän sen sisään päin. Katsotaan sitä seuraavaksi. No niin.
Eli täällä on tää raidetanko. Eli me halutaan saada tätä raidetangon päätä ulommas, että se työntää tätä etupäätä sisemmässä. Elikkä kun mä tän löysäsin jo, eli se liikkuu tässä kohtuu helposti. Niin nyt, kun tätä täältä avaa, niin tämän vanteen pitäisi kääntyä. Tätä ei tosiaan hirveän paljon tarvitse vääntää. Se on tosi nopea tämä liike, minkä tuo tekee. Tuon säätö. Ja noin vaan. Sitten vaan auto alas ja katsotaan miten lähelle päästiin. No niin, nyt alkaa näyttää jo aika lupaavalta. Katsotaanpas. Täällä on nyt 2,5 senttiä. No että nyt ne on niinku täysin suorassa. Juu, ihan hyvältä näyttää. Kyllä. No joo, se olisi siinä. Sellainen säätötoimenpide oli se, niin nyt vaan sitten testiajolle. Ja toivotaan, että ratti on suorassa. Takana on tulla melkoinen kamperi kyllä. Tällä puolella ei ole ihan niin paha kamperi musta takana. Jännä hommat, miten se vaan noin suuri ero tuossa kamperissa. Sitä kyllä saa kyllä periaatteessa säättyä kyllä sieltä prikoilla. Mutta juu. Sellainen projekti oli tänään ja ihan hyvältä nyt vaikuttaisi. Mutta juu, mitäs piti vielä tässä autosta kertoa? Eipä tähän vuoden aikana tullut oikein muutoksia. Tuonne oviin tuli ne kaiuttimet. Tuli Ground Zero erillissarja. Ja soitin tuolla on tuo Kenwoodin lippulaivamalli ja kyynärnoja on tuossa. Tämmönen tottunut tämmöiseen, niin ei osaa enää olla ilman. Sellaista ja mä korjasin tuolta ton supparin. Kontista. Mutta juu, eipä tästään ihmeempi ole tapahtunutkaan. Tuolla on nuo mittarit. Eikä tähän pitäisi se Ecumasteri hommata sitten seuraavaksi. Tänne tosiaan tuli ne paremmat nokat jo, että on tää jonkun verran tehokkaampi kuin alkuperäisenä. Ei tähän nyt hirveästi ole tullut muutoksia, mutta jotakin. Elikkä täällä on tää poikkituki nyt, minkä mä laitoin. Tuo mulla oli siinä punaisessa puntoskin tuo sama poikkituki. Tää on tää alumiine. Tää on vähän tämmönen köykäinen, mutta on se nyt varmaan parempi kuin ei mitään, kun tällä sai kumminkin kiristettyä tätä hyvin tällä. Tässä on tuo kiristyssysteemi. Sitten tämä akku tänne tuli, eli tämä on Yinlong. Niitä LTO-kennoja, 6 kappaletta. Tässä mulla oli se Winstonin akku ennen, mutta kun oli 20 pakkasta ja käänti ratin maksimiin, niin syttyi vikavalo. Ohjausteostimien vikavalo. Eli siitä ei irronnut tarpeeksi tehoa, vaan kun ei tarpeeksi pakkasta. No, olisi varmaan ihan normia kulkeus sama ongelma, mutta laitoin nyt tämän sinne. Sitten mä tulostin tähän tämmöiseen koteloon. Jos joku tämmöisiä haluaa, niin pistäkää mulle viestiä, niin mä voin tulostella noita.
Ja tämä kestää ihan tällä moottoritilasta. Ja ainakin on kestänyt, että ei ollut mitään ongelmaa. Sitten tässä oli sellainen juttu, että nämä nämä tangot täällä, nämä tahtoo irrota, niin mä noihin laitoin nuo tommoset korjauspalat, niitä saa ostettua ihan AliExpressistä, nuo yleismallin, niin noilla sai korjattua sen ongelma. Sitten tässä oli sellainen ongelma, että tää öljyä tahto roiskia tonne ihan älyttömästi, niin tässä oli tän Venakopassa oli halkeama tuolla. Itse asiassa siinä oli oikein palaa niinku halennut, niin mä laitoin tähän tämmösen, mikä painaa kulmaa alaspäin, kun tästä oli pettänyt kokonaan tuo kulma tuolta toiselta puolelta. Niin tein tommosen patentin siihen. Mulla on tohon kyllä uusi venakoppa jo, että pitäisi se vaan vaihtaa tähän kun jaksaa. Mutta juu, eipä tähän nyt mitään muita ihmeempiä muutoksia ole tullut sitten. Remmiahin tosiaan täällä on vielä, ei ole nyt käytössä, kun se Ecumasteri meni silloin. Eikä mun pitäisi se Ecumasteri tähän hommata, niin saisi tän taas toimintaa. Mä tänä vuonna ajattelin saada vielä isku, että katsotaan nyt, että miten onnistuu. Toivottavasti saadaan iskuun tämä. Ainakin yritys on kova. Oi, tuliko sä ei kattoo mua? Tuliko katsomaan? Voi. Hyvä. Satoiko niin, alkoi sataa vettä, niin äkkiä piti tulla sisälle. Hyvä. No juu, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Jatketaan kun ehditään. Morjens.